Noniin ja sit... Noniin, me löydettiin tämmönen... Mikäs tää on? Me löydettiin tämmönen UFO-valo täältä kämpästä. Ja nyt kaikki valkoinen hohtaa silleen jännästi. Kuten näkyy esimerkiksi Arkin kengät. Tai sit noi julisteet tuolla seinällä tai noi paperit. Arkin kengät on kyllä siistit. Oho. Wow, ja kattokaa nyt. Ihan vitu. Aika creepin näköistä. Mikä? No tää koko juttu. Mitä jos mä tekisin tälleen näin? Wow! Vittu, näkisitpä miten tää näkyy tässä kamerassa. Tuus kattoon. Paavon hampaat. Anna mä näytän niinku Joo. Keltaiset hampaat. Okei. Kato miten tää näkyy tässä kamerassa. Wow! Wow! Mitäs Arki siellä lattiaa? Talossa. Ei oo. Kato. Vittu kamera. Kato Arki kalsareita. Nekin hehkuu. Kato siellä noita pantoja. Vähän nekin hehkuu. Cool. Mikä muu tää hehkuu? Näytä sitä valoa tonne treenikselle päin. Oli julisteita. Toi joku seinä. Hampaat. No näytä hampaat. Keltaiset. Sun huulet on liilat. Niin on sunkin. Vittu sä näytät ihan kuolleelta. Sullakin on ihan keltaiset hampaat. Näytetään Arki. Mulla on keltaiset. Onko sulla jenkkihampaat? Ihan sama. Noniin näytä. Hui vittu. Kato. Noniin hei, lähetään ennen kuin sä myöhästyt. Yeah. Mitä me tehdään täällä? Mulla on hius suussa. Oho, mulla oli kamera väärinpäin kädessä. Mitä me tehdään tälle valolle? Sammutetaan se. Tää kiitti. Ai! Miksi kiittää? Koska sitä ei voi sammuttaa näin mä ällästytän tää. Joni, ota se pois. Dammit. Mikä tää on? Se tikittää Mikä vieläkin. vittu se on? Hei Arki, lähdetään vetää. Niin, miksi sä muuten tikittää vielä? Hei Arki, haluat sä juoda sun Cool Grapein vai juoks mä? Juottaa. Okei. Se tikittää vieläkin. No niin, lähdetään vetää oikeesti. Niin, se muuten piti semmoista tikittävää ääntä ja se tikittää vieläkin, kun me otettiin se pois seinästä. Hupsista. Se on 2 yli. Joo. No niin, ei nyt kuomata saatana. Sä tarvitset lisää pärinäjuomaa. Ei. Nesteeltä saa ES. Vittu, pistä se kamera oikeesti pois. Okei, nyt se on pois. Onko? Joo. Älä vittu kuseta. No, anna mä katon. Anna mulle Eikö kamera. se pois? Oh. Anna mulle kamera. Miksi? Vittu sä kusetat. Sou. Mitä se haittaa? Älä kuvaa. No niin, kato, nyt se on pois päältä. Arki.